Terve taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Palattu vielä tänne telakalle vähän lumisemmissa tunnelmissa ja tänään ohjelmassa olisi palastella vielä vanhaa OMC Cobra pikkulohkoshevylohkoa. On nimittäin tässä koko ajan hirveästi kiinnostanut, että missä kunnossa siellä on muun muassa kaikki laakerit ja muut nyt sitten. Ja kun meillä kerran mahdollisuus on ja se kone on vielä täällä ja toisaalta mun on pakko päästä siitä pian eroon ennen kuin täällä aletaan auraamaan muun muassa lunta tähän kasa päälle, niin nyt sitten palastellaan tuo ja samalla se on sitten vähän kätevämmissä palasissa siihen metallikierrätykseen viemistä varten, ellei sitten joku tätä nyt ihan väkisin halua tästä itselleen lunastaa. Siellä oli muuten hyvä siellä arvonta hommaa kommentoitu silloin siellä jo aikaisemmalla videolla, että voisi arpoa ton vanhan moottorilohkon, mutta ehkä mäkään niin julma en ole kuitenkaan ketään kohtaan. Mutta hei, arvonnasta puheen ollen, niin siellä on lippisarvonta käynnissä siellä edellisellä videolla, olikohan se nyt episodi 17, niin se on vielä auki ainakin nyt jonkun aikaa ja käykää sinne laittamassa kommenttia ja osallistukaa samalla arvontaan. Mutta nyt purkuhomman pari. No niin, kuori taas täältä pressujen alta taas pois tämä ja nyt meidän täytyy aloittaa sit sillä, että aloitetaan toi öljypohjan irrotuksella ja sitä ennenhän tää on käännettävä nyt sitten vähän parempaan asentoon tää kone. Tää on ketju talteen. Ja varmana kastuu heti ensimmäisenä hanskat tässä taas ja mukavasti kuitenkin tässä nyt sitten täällä pääsee ennen kuin valosan aikaan touhuilee pitkästä aikaa. Sitten otetaan mopo käyttöön. Paljon meillä on täällä toi koko tuolle. Oisko se puoli tuumaa tuo? Sehän se. Aha, ne olikin nämä ensimmäiset. Ensimmäiset oli puoli tuumaa ja varmaan nämä viimeisimmätkin. Hyvä. Ota tuolta aski, mihin laittaa näitä ruuveja ja pultteja talteen. Lunta tässä, niin parempi laittaa ainakin arvokkaammat työkalut aina heti tonne takaisin. Ja pienempi. Samalla mä tästä saan vähän näitä tuumakokoisia pultteja sitten koneruuveja tänne vähän varastoihin. Niitä kuitenkin jossain kohtaa tarvii. Nyt kun mä tässä vähän tutkailen tätä lohkoa, niin näyttäisi olevan molemmilta puolilta kyllä aika finaalissa täältä kylkiposkista toi ruostumisen osalta ilmeisesti on tiensä päässä. Noin, otetaan tosta jo. Laitetaan ne tonne. Ne lähtee sit siinä samassa kuormassa pois. Ja öljypohja täällä. No, sitäkin voi tonne kattoo sisälle, miltä se näyttää. Vähän tommosta niinku ruskeeta, mutta se taitaa enemmän johtua vielä siitä vedestä, mitä siellä nyt oli, kuten muistamme. Ja nythän meidän pitää täältä näköjään ottaa vielä tää loiskelevy ja
noita pois, että saadaan nyt sitten hiukka tilaa. On taas muuten tätä öljynimeytysmattoa täällä, joten saadaan täältä vielä kaikki pieni määrä öljyä, mitä tulee, niin talteen. Ja toisaalta sitten siellä kierrätysihmisetkin tykkää, kun ei ole niin öljyinen se sinne viedessä. Tuosta sitten lähtee noita irti. Sanokaapas muuten tietäjät, onko autonkoneessa tällainen? Jotenkin tää on oudon näköinen, mutta enhän minä näistä pikkulohkoista oikeasti mitään tiedä. Niin. Näkyykö täältä kamerasta muuten nyt mitään? Sitten meillä on se onkin tossa. Jotenkin tää on tässä päässyt elämään, kun tuo on vähän niinku olevinaan murtunut täältä jostain kohtaa. Täytyy ottaa siihen vähän tuolta lenkkiavainta. Tai piippuavainta, kumpi nyt siihen saadaankaan. Ei se nyt tuo ainakaan ollut. Pienempi. 15 tai 14. 14 todennäköisesti, joo. Noin. Tosiaan tuo öljypumppu vähän edessä, ei päästä ampuu nyt sitten mopolla. Jutteri mopolla. On muuten aika loistava keli tänään. Ei oo juuri ollenkaan kylmä eikä mitään. Joo, tää oli täältä vähän näköjään jotenkin murtuillut täältä kiinnityskohdista. Kyllä se tuonne öljypohjan kaveriksi. Ja tuota. Olisi varmaan hyvä olla jotkut pitkät hylsyt, millä saa noi kampiakselin pultit sitten tuosta, nämä korotetut irti, mutta nehän pystytään ja päästään täältä nyt ampuu ainakin nämä muutamat laakeripukit irti, niin me vähän niitä laakereiden kuntoon, mutta ihan oikeastaan ensin kiinnostaa nyt vähän toi mahdollisesti miltä täältä näyttäisi joku kiertokangen laakeri. No, sieltä lähti mutteri pihalle. Lähde, miksi ei se lähde? Noniin. Ja nyt sitten totuuden hetki. Totuuden hetki täällä käsillä. Laakeriliuska on siis vielä tuolla sijoillansa. Saadaanko me se sieltä jotenkin poimittua nyt kyytiin, niin nähtäisi, että miltä siellä meidän laakerikaulat näyttää ja miltä nämä laakerit näyttää. Tämähän oli tällainen klassinen, että nyt mä nopeasti tuun ja nopeasti teen. Toi kaula ei ainakaan ole kyllä ollenkaan huonomman näköisessä kunnossa. Ja nyt sitten, jos me saataisiin täältä kautta toi laakeriliuska tänne, niin se vähän nyt kiinnostelee. Kyllä täällä jotakin täällä on kulumaa. Ei nää niinku ihan superlopussa oo, mutta on tossa niinku täällä tollasta sen näköistä. Onko toi sit tullut jostain veden korroosiosta? Mun mielestä toi muuten toi laakeripinta ei oo ihan niinku kuollut. Tai pahin mitä on nähnyt, mutta nää on niinku tuon näköistä.
On aika lailla kulunut tuolta mun mielestä tosta menossa toi pinta loppuun. Mitään semmosia niinku jurmuja täällä ei oo. Et kyllä toi näyttää nyt enemmän vaan siltä, että siitä on korroosio haukannut sitten tosta kohtaa, eikä niinkään välttämättä toi muu kuluma. Sanoisin, että omasta mielestäni jopa niinku yllättävänkin ehkä hyvät nyt sitten. Otetaan toi naapuri tosta vielä. Naapuri tuo kanki irti. Noin. Saadaanko me se? Otan tonne. No joo, en laitakaan. Tuskin tästä mihinkään käyttöön enää kuitenkaan on tulossa vehettä, niin. Tai siis tuskin, vaan siis ei ole. Lähtisikö se sieltä nyt tulemaan? Tää on tietenkin mukavan viileä tämä. Ehkä se pitää vähän tasaisemmin tulla sieltä. No onpa se nyt ikävä. Kyllä se siellä nitkuttamalla tulee. No niin, se jäi tuonne taas se kaula sitten kiinni. Tuo liuska. No tää on paljon paremman näköinen. Tässähän ei oo sitten mitään oikeastaan muuta kuin ihan normaalihkoa kulumaa. Eli no oman käsitykseni mukaan, että jos se tästä niin näkyisi, että se on kulunut vähän niin kuin tuo pinnotepuhkin, niin se on sitten se mitä se siinä halutaan tutkiskella. Tuokin on ihan hyvän näköinen. Laitan teidät tohon pikakelaukselle, niin. Tai oikeastaan otetaan vielä se kampiakselin laakeri irti. Saa nähdä riittää tässä mopossa yti tuohon hommaan. Tiedä onko pakkasesta kiinni vai mistä, mutta ei tykännyt kameran akku näköjään. Onko tää ihan dead? Vissiin on. No sit mennään kahdella kameralla. Eli nyt tuosta pykälää pienempi. No se on se 16 taas. Jälleen kerran. Ja se ei lähde minnekään. Eli otetaan sitten se siitä naksauttaa käsineen auki. Muuten kätevä tommonen pieni mutterimopo, mutta välillähän se tietysti sit on vähän tehoton, kun se on pieni. Se öljypumppukin pitää sit tosta irrottaa, että saadaan toi öljypumpun jalka. Noin. Sitten saadaanko nää jollain. Kai se on vaan sitten sillä kiintoavaimella yritettävä.
lähtee. On tuota. Ei tässä kylmä tule. Mukavasti öljyä tuolla. Sekä täällä. Ja lähteekö tää? Noniin. Joo, täällähän meillä sitten onkin vähän sen näköistä, että oisko täällä jo pientä tapahtumaa ollut. Tässä vielä tännekin kameralle. Tarkenna, no niin. Siinä on jonkunnäköistä jurmua nyt sitten tässä laakerissa, että ei oo ihan ehkä aina ollut voitelu siellä optimaalisimmillaan. Tää on nyt siis toi etupään ton hihnapyörän pään laakeri. Okei. Ja jatketaan sitä pikakelausta. Joo, aina tuolla kiinnittää. Toiselle, mutta se on siellä poikki. Kyllä, niin kuin se on siinä. Sitten lisää puutteet irti. Nää ei onneksi ruosteessa eikä mitään, että nää lähtee täältä kivasti sitten ihan vaan irrottamalla sormineen, kunhan vaan saanut ton momentin tosta breikattua. Eli tarkoitus olisi ottaa kampiaksi, eli kaikki tästä irralleen, niin päästään sitten keventämään tätä jonkun verrankin. Onneksi se jotain kylmempää. Siinäkö ne nyt sit olikin kaikki? Runkolaakereita. Tuo on vähän parempi. Siinä on jonkun verran jurmuja. Siinä on ehkä siltä ja väliltä. Noin. Sitten otetaan tuolta. Täällä onkin tää iso pukki sitten. Kyllä sielläkin niinku jurmuja näkyy. Noin. Sitä meidän pitää ottaa nää päätykannet täältä auki, että saadaan noin. Näkyykö sieltä jotain? Noin. Päästään toi kampura sieltä sit ottaa ja toi etukansi kanssa. Siinä on varmaan otettava toi hihnapyörä pois ja vähän jännittää, että mahtaako miten lähtee, mutta elämä on jännitystä täynnä. Mutta otetaan täältä se puuttuva täältä takapuolelta nyt sitten. No eihän se tuo ollut lähellekään. Ne on parempi ottaa kaikki koot vaan tänne nyt sitten.
Tuolla mennään. Ei ihan mahu toi hylsy tohon, mutta kyllä se varmaan sillä aukeaa. Aukes. Aukes ja läks kun lämpäs. Ne. Onks tää tiviste täällä nyt sitten? Miten tää? Ainakin kaikki ruuvit on auki jo. Jes. Kyllä se sieltä lähtee. Kampioksen Stefa ei ainakaan vissiin ole vuotanut. Että se on positiivista. Ärsyttävä remontti aina. Aina melkein missä tahansa vehkeessä, kun joutuu irrottaa niin paljon kaikkea osaa, että pääsee fiksaamaan. No niin. Sitten vielä tämä etupää. Saadaanko toi damperi tosta pois. Tuo lähellä. Joo. Sitten toi keskimutteri. Haha. En olisi uskonut, että lähtee. Yhden ruuin tai pullin jaksaa aina tolleen niivittää vähän pitempään, mutta hyvä. Näähän lähtee kun hupina käy. Eihän tommoseen mitään ulosvetäjää tarvii, eihän. No mutta tää damperikin nyt kun tälleen pääsee kattoon, niin vähän ruosteessa täältä. Ei ole varmaan hyvä asia sekään. Annetaan sille vähän sillekin pientä käsittelyä. Onko se liikkunut mihinkään? Liikkuuko se mihinkään? Nyt taas on niinku ihan sarjassamme todella väärät työkalut. Sehän ei ole mitään uutta. Kyllä se sieltä vähän, eiku toivotaan antaa tuo kumi tässä damperissa periksi. Lähteekö tää siivopyörä tästä irti? Lähtee. Nyt tää melkoista puuhastelua on taas tämäkin homma. Sitten jännä nähdä paljonko häviää työkaluja tän projektin tuoksinnassa. Pääseekö tosta autolla ohi? Hyvin pääsi. Koneessa kiinni ollessahan tätä ei onneksi ihan tälleen näin väkivaltaisesti pysty hakkaa tästä suunnasta. Vaan mä tästä nyt ottaa sitten tän kopan irti, jos ei toi nyt lähde, niin toi koppa irti, niin se lähtee siinä sitten kampiakselin mukana kaikki ne. Näinpä me taidetaan tehdä. No, tulipahan sekin yritettyä. Ärsyttää vaan, kun ei pääse mopolla ampuu kaikkea. No.
kai se meni. Vaarallista. Joko pää esille. Noniin. Sitten tuolta tarvii vähän kiintoavainta. Sitten seuraa leffatrivia. Vaari, hei, onko sulla 6 kiintoa? Mikä elokuva? Tänne ei tarvittu 6 kiintoa, vaan 3/8 tuumaa. Nythän siellä varmaan joku pikkulohkotietäjä sanoo, että ihan turha irrottaa sitä, ettei se lähde silti. Mutta tietämättömänä on hyvä elää toivossa. Noin. Sitten meillä jäi vielä muutama näitä kiertokangen laakereita. Taas löyly, kun on toi pidempi varsi tossa. Niin pitää päästä pienemmällä, lyhyemmällä ampua. Mihin suuntaan se haluaisi pyöriä, että me saadaan toi jotenkin tästä pyörittämällä heti tuntuu silleen, että varmana menee taas rystyset ihan mustaksi heti. Otetaan näitä mäntiä täältä pois, kiertokankia pois jarruttamasta, niin kyllä se sit alkaa siinä pyöriä. Tiedä paljonko on tällä vallitsevalla lämpötilalla vaikutusta tähän, että kaikki vähän irtoaa huonosti, mutta tuskinpa. Tuosta liuskaa taas tutkiskelu. Sielläkin vähän korroosiota. Toinen liuska. Siinä ei ole korroosiota. Miksi ei lähde tämä kohtuudella? Nythän meillä on täällä ainakin myös sitten mäntä tutkiskeltavana seuraavaksi. Tai sitten ei. On sen verran rappua tuolla yläpäässä, että se ei sieltä ihan noin niinku sujahtamalla tulee. No tuleehan se mäntä sieltä.
tälleen vääntämällä nyt ei tietenkään sitten sellaisessa koneessa, mikä vielä tulisi käyttöön, niin näitä voit tuolta laakeripintaa vasta esimerkiksi vetää vehkeitä ulos, joten nyt meillä olisi mäntä. Ei tässä nyt mun mielestä niinku ihan mitään hirveän huonoa. Täällä on nämä kaikki öljyrengasurat on kaikki ihan siistin näköiset ja ei tää olisi hirveän karstanen tai mitään. En mä tätä tapissa ei näitä ole minkäänlaista välystä ja ihan silleen on kaikki omasta mielestä niin kuin pitäisikin. On se iso tuommoinen ison moottorin mäntä. Vaikka eihän tää nyt ei se mikään ihan tajuttoman iso ole, mutta on kuitenkin. Aukeaisitko please? Herra veivikaula. Meillä olisi tässä vähän nyt muutakin tekemistä. Aika suorassa sen se sieltä pitää lähteä kyllä, että se lähtee tulemaan, mutta tulee taas video, missä on tosi paljon tylsää tusaamista. Lähde nyt. Please. Lähde please. Miksei se lähde? Ihminenhän sen on sinne laittanutkin, niin miksei se sieltä nyt voi lähteä? Häh? Tää niinku heiluu tässä. Kato nyt se sieltä lähti. No niin, se on ottava. Se on hyvän näköinen kaula. Noin. Montas meillä on vielä? Neljä mäntää jäljellä. Kivasti vielä tuo nokkakin vuotaa koko ajan tässä. Että nyt sen pitäisi alkaa vähän paremmin pyöriä, kun nämä männät vähentynyt näin radikaalisti. 50% vähemmän mäntiä nyt. Näissä pitäisi sitten vielä myös nämä laakeri kiertokangen nämä kaulat. Näähän kulkee pareittain sitten aina näiden kankien kanssa. Eli niitähän nyt ei pitäisi sitten sekoittaa tai erottaa toisistaan. Mutta edelleen kun nyt tehdään tällaista pikapurkua, niin meitä ei se hirveästi nyt ressaa. Eikö se sieltä mihinkään nyt? Jotenkin se öljykalvokin liimaa sitä tonne paikalle ennen kuin se aina lähtee. Mut sit kun se lähtee, niin siitä ihan hyvinhän se sitten aina etenee. Pääseekö sitä jostain vääntämään? Vähän se niitkahtamaan. No niin.
Ja se lähti sieltä. Ja minkälaista kaulua siellä. Siellä on vähän korroosiota. Ja tuolla kans pikkasen. Mitäs täällä? Se ihan himppasen korroosiota. No tässä on ehkä tuolta pikkasen tuolta päädystä jopa toi pinnotekin kulunut. Ja sitten vielä kaksi mäntää ja yksi mäntti. Tää alkaa nyt sujua, kun viimeinen on irrotettu, niin nyt tietää miten niitä saa irti. No, tää on tollaista samaa keskitasoa kuin nuo muutkin. Tuossa on vähän korroosiota. Noin. Lähtisikö tää veivi täältä nyt taas? Siis tää kampura irtoilee. Varmaan tää päätykoppa ei kasaa vähän irti. No, pinnit sieltä lähtee, eli tapit irti ja... Ai niin, täällähän on tietenkin toi... Täällähän on tietenkin toi jakopään ketju täällä. Niin. Jop. Äänestys, käytetäänkö silmitöntä väkivaltaa vai mitä tehdään asialle? Varmaankin ihan turha yrittää sitä sieltä irrottaa muuten. No, männät me saadaan ainakin nyt sitten loputkin pois. Siellä onkin nyt sitten öljyä vähän enempi kuin se on ollut tuolla alapuolella. Pitää vähän lisää imeytysmattoa laitella. Vielä noin keskimmäiset sitten. Tästä siellä on kansipahvikin vielä jarruttamassa. Parissa näistä oli aika ruisisti öljyä vielä, mutta... Mua harmin paikka, kun toi nyt ei lähde toi damperi tosta. Pitäisikö sille vielä koittaa antaa vähän moukkua? Kyllä se jotenkin olevinaan vähän tiukas on. Vähän on tiukassa. Ulosvetäjä olisi kova, jos olisi semmonen mukana, mutta kun ei oo. Kyllä se vaan on sillä lailla, että tuo oli toi yksi vesitulppa tai vesihana, minkä kaveri halusi. Lähtisikö se nyt tästä mitenkään? Kato, lähti. Löytyi sen verran kulmat tosta vielä, että saa tuon irti. Ei mennyt hukkaa tämäkään reissu. Se on muuten sitten melkein ehkä saattaisi tulla tästä
lohko tyhjäksi, jos avaisi hanan. On aika tukos. No ei se mitään, viedään se sille kaverille kuitenkin. Nyt laitetaan täältä telakalta poikki, tässä ei enää tapahdu mitään mielenkiintoista täällä. Katsotaan, jos on tosiaan vielä jossain kohtaa katsellaan ehkäpä tässä kohta tarkemmin, mutta nyt täältä loppu ja palataan.